Ei tää oo enää heviä. Hikoilemaan pistävät perkele vanha. Ja paljon! Vielä! Luulenpa, että pojat hommat alkaa kohta rakkailemaan. Oi. Ei nyt. Oi. Voi pojat alkaa näyttää hyvältä. Ai. No niin. Sateen varjo. Joo! No nyt sitten tarkkana se jaon kanssa, ettei tuu nyrkkitappelu. Näyttää kyllä ihan... En sano. En tiedä perkele, saatana. Luulenpa, että tulemme viihtymään. Hyvää huomenta maailma. Sehän on ihan hyvä asia. Ihan paska. Yäk. Uusiksi. Pojat! Hei! Come on! Jatketaan! Viitellaan!
harvinaisen kulahtaneen näköinen jätkä. Kerrankin jostain saman tien. Kaikki peliin! Nyt tuli iso vonkale. Oli aika hyvä kyllä. Vittu on sairaatta toi. Ihan vittu hyvä. Härskiyttäkö? No, ootas hyvä. Tää on niin överiksi tää biisi, ettei haittaa. Kyllä meillä tommosen mennään sen laittaa. Mitä, että överis mukaan?